Hei, mä olen Virpikemi, koulutukseltani elintarviketieteiden tohtori ja monipuolisesta työhistoriastani löytyy muun muassa vankka kokemus ruokapalveluiden johto ja tehtävistä Tällä hetkellä mä työskentelen ammattikeittiöosaajissa, joka on yksi tämän kasvispro-hankkeen toteuttajatahoista. Tällä videolla tulet kuulemaan, mitä sisällyttää täysipainoiseen, monipuoliseen kasvisruokavalioon sekä miksi ravitsemuksen näkökulmalta kasvisruokaa kannattaisi suosia. Videon lopussa keskitytään ruokapalveluiden rooliin kasvisruoan tarjoajina. Mutta lähdetään liikkeelle tarkastelemalla ensin, miten koostetaan täysipainoinen ja monipuolinen kasvisruokavaliokokonaisuus. Kun me puhutaan terveyttä edistävästä ruokavaliosta, sitä verrataan usein vähän väärin perustein sekaruokavalioon, jota pidetään niin sanotusti standardina. Kannattaa kuitenkin muistaa, että ruokavalioita voidaan toteuttaa terveyttä edistävinä ihan kaiken sisältöisinä. Tällä videolla tulet kuuleen perusteluja tälle. Tähän diaan olen kuvakkeiden kerran hahmotellut muutamia yleisimpiä ruokavalioita kun me lähdetään liikkeelle sieltä vasemmasta ylälaidasta, niin nähdään, että sekasyöjen ruokavalioon kuuluvat kaikki. Eli kasviperäiset tuotteet, maitovalmisteet, kananmunat, kalaa, siipikarjan liha ja punainen liha. Ja hieman rajatumpi ruokavalio on siinä diassa alapuolella olevalla peskovegetaarilla, jolloin ruokavaliosta on punonut poissa siipikarjan ja punainen liha. Kun me siirrytään kuvassa sinne oikealle lakto ruokavalioon, on siellä jäljellä kasvikunnan tuotteet, maitovalmisteet ja kananmunat. Ja siinä vieressä laktovegetaarin ruokavalion sisältö koostuu taas sen kasviperäisistä tuotteista ja maitovalmisteista. Kaikista rajoittuneen ruokavalio on vegaanilla, jossa se ruokavalio koostuu pelkästään niistä kasviperäisistä tuotteista. Mutta vaikka vekanin kohdalla on vain yksi kasviksen kuva, kasviperäisiin ruoka-aineisiin kuuluu lukuisa määrä erilaisia tuotteita. Tarkastellaanpa niitä hieman hetki lisää seuraavaksi. Kuten tästä kuvasta näkyy, kasviperäisiä ruoka-aineita on runsaasti. Sinne kasvikset ryhmään kuuluu ensinnäkin marjat, hedelmät, vihannekset, peruna, levät, sienet ja sitten nämä proteiinipitoisemmat siemenet, pähkinät ja palkokasvit. Ja viljoihin sisältyy runsaasti erilaisia tuotteita. Lisäksi kasviperäisiin ruoka-aineisiin tässä kuvassa jaottelussa on sisällytetty myös kasviöljyt ja levitteet sekä juomat, mausteet, yrtit ja sokerit. Jos mietitään vielä hetki sitä edellistä kuvaa niistä erilaisista ruokavalioista ja niiden sisällöistä, niin me muistetaan, että jokaiseen niistä ruokavaliosta sisältyy kasviperäiset ruoka-aineet. Tarkastellaanpa tätä hieman tarkemmin ruokapyramidien avulla seuraavaksi. Vasemmanpuoleisessa pyramiidissa nähdään, että ruokavalioittemme perustan pitäisi muodostua kasvikunnan tuotteista. Eniten sinne ruokavalioon tulisi sisällyttää vihanneksia, marjoja ja hedelmiä sekä viljavalmisteita ja perunaa. Seuraavalla tasolla on vähärasvaiset maitovalmisteet, kasviöljyt ja markariinit sekä pähkinät ja siemenet. Kuten nyt havaitaan, niin tähän saakka pyramiidissa kaikki nämä edellä mainitut soveltuvat laktovegetaarin sekä lakto ruokavalioihin. Ja siitä ylöspäin siinä pyramiidissa mukaan tulee kalaa erilaiset lihat sekä kananmuna. Ja ylimpänä siellä on sitten ne harvoin nautittavat herkut. Voidaankin todeta yhteenvetona, että täysipainoinen ruokavalio voidaan koostaa monella eri tavalla. Se voi olla lihaa ja kalaa sisältävä ruokavalio, mutta yhtä hyvin laktovegetaarinen tai lakto-ovovegetaarinen ruokavalio kun tätä suurimpaan osaan ruokavaliosta soveltuvaa ruokapyramidia nyt verrataan sitten siinä oikealla olevaan vekanin ruokapyramidiin, niin havaitaan muutamia eroja. Yksi ero on siinä, että tämä vegaanin ruokavalion perustan muodostaakin nyt viljavalmisteet ja peruna. Ja vasta siellä toisella tasolla on vihannekset, sienet, marjat ja hedelmät. Ja kun me tiedetään, että vihannekset, marjat, hedelmät on vähäkalorisia, niin tämä järjestys auttaa saamaan sinne vegaanin ruokavalioon ensinnäkin riittävästi energiaa, ja lisäksi nämä viljavalmisteet on vegaanille ihan oleellinen proteiinin lähde. Näin saadaan turvattua sinne vegaanin ruokavalioon ensinnäkin riittävä proteiinin tämän energian lisäksi. Kuten huomaatte, niin vegaanilla on vasemmalla olevasta pyramiidista poiketen mukana myös ravintolisät, ja vitamiineilla ja kivennäisaineilla täydennetyt tuotteet. Tämä on siksi, että pelkät kasvikunnan tuotteet ei ihan riitä takaamaan kaikkia elimistön tarvitsemia ravintoaineita, mutta vegaaniruokavaliostakin saadaan kyllä ravitsemuksellisesti täyspainoinen ja monipuolinen, kun se vain koostetaan tämän ruokapyramidin mukaisesti. Yhteenvetona noista edellisistä voidaankin todeta, että ei ole olemassa vain yhtä terveyttä edistävää ruokavaliomallia, ja huomiona se, että mikään ruokavaliohan ei ole terveyttä edistävä, ellei sitä ensin noudata. No miksi sitten ravitsemuksen näkökulmalta kasvisruuan käyttöä kannattaisi suosia? Tarkastellaanpa tätä hetkinen. Suomalaisten kasvisten syöminen ei ole tällä hetkellä ihan riittävällä tasolla. Suositeltava määrä kasviksia on vähintään puoli kiloa päivässä. Ja suomalaisista miehistä tähän yltää vain 14 prosenttia naisistakin vain 22 prosenttia. On tosi tärkeää, että niitä kasviksia olisi siellä meidän ruokavaliossa riittävästi. Ensinnäkin ne kasvikset muodostaa terveyttä edistävien ruokavaliottemme perustan, kuten me muistetaan edellä tarkastelluista ruokapyramideista. Ja liian vähäinen kasvisten syöminen näkyy sitten taas useiden ravintoaineiden saannissa, millä on vaikutuksia pitkällä aikavälillä meidän terveyteemme. Tämän lisäksi on hyvä tiedostaa, että kasvikset sisältää vain vähän energiaa ja ovat näin ollen erinomaisia myös painonhallinnassa. Suomalaisten ruokavaliossa on lukuisia muitakin haasteita kasvisten vähäisen osuuden lisäksi. Osa näistä haasteista on itse asiassa seurausta liian vähäisestä kasvisten syömisestä. Tämmöisiä haasteita on muun muassa liiallinen rasvansaanti ja etenkin liiallinen tyydyttyneen eli kovan rasvan saanti. Päälähteitähän tälle kovalle rasvalle ovat lähinnä eläinperäiset tuotteet. Kuidun ja hiilihydraatin saanti jää myös riittämättömäksi isolla osalla väestöstä, kuten tästä diasta käy ilmi. Folaatin saanti jää myös kauas siitä, mitä sen pitäisi olla, ja miehistä noin 20 prosenttia niin saa liian vähän C-vitamiinia sieltä omasta ruokavaliosta. Ja kun me tiedetään, että punaisen ja prosessoidun lihan nykyinen käyttösuositus on enintään puoli kiloa viikossa, niin tämä ylittyy miehistä lähes 80 prosentilla ja naisistakin 26. Nämä luvut mielessämme siirrytään seuraavaksi tarkastelemaan sitä, että mitä tapahtuisi, jos suomalaisten ruokavalioihin saataisiin enemmän kasviksia ja kasvisruoan käyttö lisääntyisi. Eli jos me söisimme enemmän hedelmiä, marjoja, juureksia, vihanneksia ja täysjyvää viljavalmisteita, niin me saisimme enemmän ravintokuitua. Lisäksi useiden vitamiineja ja kivennäisaineiden saanti olisi runsaampaa, kuten esimerkiksi ne edellä esitetyssä diassa mainitsemani folaatti ja C-vitamiini. Valkokasveja, pähkinöitä sekä siemeniä ruokavalioon lisäämällä me saataisiin enemmän kasviproteiinia ja tätä kautta myös sitten ravintokuitua ja niitä vesiliukoisia vitamiineja ja kivenäisaineita. Lisäksi pähkinät ja siemenet sisältää runsaasti tyydyttymätöntä eli pehmeää rasvaa. Ja kuten me muistetaan edellisestä diasta, lähes kaikilla suomalaisilla on ongelmana liiallinen kovarasvan saanti. Tähän kovarasvan saanin vähentämiseen auttaisi myös se, että me lisättäisiin kasviöljyjen ja kasvipohjaisten margariinien käyttöä. Jo pienillä ruokavalion muutoksilla me saataisiin terveyteemme runsaasti myönteisiä terveysvaikutuksia, kuten äskeistä diaa katsottaessa huomattiin. Ja tässä diassa on muutama niistä lisää. Eli tämmöisiä muutoksia on muun muassa punaisen lihan, rasvaisten maitovalmisteiden ja eläinperäisten rasvoja sisältävien rasvalevitteiden käytön vähentäminen. Nämä muutokset vähentäisivät kovaan eli tyydyttyneen rasvan määrää ruokavaliostamme. Lisäksi tämä punaisen lihan käytön vähentäminen pienentäisi riskiä sairastua joihinkin syöpäsairauksiin ja mahdollisesti myös tyypin 2 diabeteksi. Kautta historian on ihmiset syöneet kasvisruokavalioita tai kasvisvoittoisia ruokavalioita. Aasiaa voidaankin pitää kasvissyönnin alkupaikkana. Siellä kasvissyönti on liittynyt vahvasti uskontoihin, kuten esimerkiksi Intiassa hindulaisuuteen tai jainalaisuuteen tai buddalaisuuteen. Itse Intiassa nuorempana puoli vuotta reppureissanneena muistan, miten joka paikassa oli runsas määrä tarjolla erinomaisia kasvisravintoloita ei tarvitse kuitenkaan noudattaa täysin kasvisruokavaliota saadakseen terveyshyötyjä kasvisvoittoisesta ruokavaliosta. Ehkä tutkituin, tunnetuin ja myös eniten terveysvaikutuksiensa vuoksi kehutuinkin ruokavalio on välimeren ruokavalio. Se sisältää runsaasti vihanneksia, palkokasveja, pähkinöitä, hedelmiä, kalaa, oliiviöljyä ja täysjyväviljaa. Ja sitten taas niukasti lihaa, sokeria ja valkoista viljaa mutta ei ole pakko mennä merta edemmäs kalaa, sillä myös täältä kotikonnulta löytyy terveyttä edistäviä vaihtoehtoja. Olet ehkä kuullutkin tämmöisestä Itämeren ruokavaliosta. Siihen Itämeren ruokavalioon kuuluu runsaasti marjoja, kasviksia, kalaa ja erinomaisen rasvahappokoostumuksen omaavaa rypsiöljyä ja täysjyväviljaa, Ja tällä ruokavalion perustalla saadaan myös aikaiseksi hyviä terveysvaikutuksia ihan näistä meidän omista kotimaisista antimista. Seuraavaksi kurkistetaan ruokapalvelujen näkökulmasta kasvisruoan maailma. Tämän videon alussa me tarkasteltiin tätä kuvaa, ja tässä diassa esitellyistä kasvisruokavalioista lakto ja lakto ruokavaliot on helppo toteuttaa siellä ruokapalveluissa. Nykyisinhän kasvisruokavalio ei olekaan enää erityisruokavalioihin luokiteltava ruokavalio. Mutta näistä kasvisruokavalioista niin tämä vegaanin ruokavalion toteuttaminen vaatii hieman enemmän huomiota. Keskitytään siis siihen vielä hetki. Tähän taulukkoon on kerännyt muutamia kohtia, joita ruokapalveluissa kannattaa huomioida vegaanisia aterioita suunniteltaessa. Siellä taulukon vasemmalla on listannut edellytyksiä ja siihen oikealle toimenpiteitä käytännössä. Ensinnäkin tämä vegaanisen ateriakokonaisuuden toteuttaminen vaatii käytännössä perehtyneisyyttä, suunnitelmallisuutta sekä hieman innovatiivisuutta ja kiinnostusta sekä osaamista toteuttaa se vegaaninen ateriakokonaisuus. Ja jotta me saataisiin taas nämä ravitsemussuositukset täyttävä vegaaninen ateriakokonaisuus, niin edellyttää se riittävän energiansaannin varmistamista sekä tietysti riittävästi ja monipuolisesti niitä kasviproteiineja sinne ateria. Lisäksi kun tätä ateriakokonaisuutta suunnitellaan, niin kannattaa yhdistellä viljaa ja palkokasveja, niin turvataan se proteiinien ravitsemuksellinen laatu. Ja on se riittävä proteiinisaanti on ihan keskeisellä sijalla. Ja tästä me huolehditaan sillä, että korvataan ne eläinperäiset proteiinit kasviproteiineilla. Sitten jos me tarkastellaan sitä reseptiikkaa, niin siellä reseptiikan kehityksessä kannattaa varata aikaa suunnitteluun sekä testaamiseen niin, että saadaan varmasti niitä maistuvia reseptejä aikaiseksi. Ja tietysti myös se kannattaa varmistaa, että se resepti toimii siellä omissa teillä käytössä olevilla tuotantomenetelmillä. Vähänen ei myöskään ole se taloudellinen resurssointi niihin raaka-aineisiin. Sen kannattaa olla suunnitelmallista sillä kasviproteiineilla on erilaiset hinnat. Ja tämänkin vuoksi kannattaa käyttää tosiaankin vaihtelevasti niitä erilaisia kasviproteiinien lähteitä siellä ruokalistalla. No mikä sitten on ruokapalveluiden merkitys kasvisruoan tarjoamisen edistäjinä ja suunnan näyttäjinä? Yhdellä sanalla sanottuna valtava. Ensinnäkin ruokapalveluilla on laaja vaikuttavuus sillä noin yksi kolmas osa suomalaisista väestöstä syö päivittäin ruokapalvelujen tarjoamia aterioita. Ja on näin ollen sanomattakin selvää, että ruokapalveluiden tarjonta vaikuttaa meidän kaikkien ruokatottumuksiimme. Ruokapalveluissa tarjotuista aterioista voidaan saada mukaan myös uusia ideoita, joita sitten ehkä uskaltaudutaan kokeilemaan siellä kotikeittiössäkin. Tässä tapauksessa se voisi olla maistuva upea kasvisruoka. Tämän kaiken lisäksi ruokapalvelut toimivat myös erinomaisina esimerkkeinä. Ja vähäinen ei ole myöskään ruokapalveluiden tarjoama mahdollisuus kokeilla ja oppia uusia makuja. Mun mielestä ruokapalveluilla onkin oiva mahdollisuus toimia suunnan näyttäjinä sekä tuoda esille erinomaista osaamistaan nyt myös kasvisruokien tarjoajina.